Metabolista oirehtymää ja diabetesta sairastelevillä ylipainoisilla henkilöillä on yksinkertaisestettuna 3 keinoa parantaa suoliston hyvinvointia ja bakteerikannan moninaisuutta. Ensimmäinen probiootit, toinen prebiootit ja kolmanneksi painon pudotus ja ylipäätään terveelliset elintavat. Probiootit ovat bakteereita ja sieniä, jotka joko ravintolisänä tai ruoan kanssa suun kautta otettuna parantavat jollain tavalla suolistomme hyvinvointia, joko suoran tai epäsuoran. Prebiootit ovat aineita, mitä hyödylliset bakteerit suolistossamme käyttävät. Tärkein ryhmä tästä on fruktooligosahariidit, mutta näitä on muitakin. Yksi esimerkki on inuliini, mutta tästä tarkemmin muissa videoissa. Kliinisiä tutkimuksia on probiootista tehty paljon, mutta suurin osa näistä eläintutkimuksina. Ihmisilläkin on viime vuosina tehty tutkimuksia, mutta ei vielä riittävän paljon, että me voitaisiin täydellä varmuudella ottaa kantaa, mitkä kannat ja lajit ovat ihmisillä parhaita. Tähän asti kuitenkin toistetusti selvä hyöty on todettu seuraavista lajeista. Kuten huomaatte, suurin osa on tässä listassa laktobacilluksia, eli maitohappobakteereita, mutta myöskin maitohappobakteereita on satoja tai tuhansia, joten näitä on monia eri kantoja ja on varmastikin maitohappobakteereista, joista ei ole paljon mitään hyötyä meidän elimistölle.